Näkyykö sinä jotain eroa? Täällä siivotaan multaa. Koska Tiia vähän pudotti kukkaruukun lattialle. Nämä mullat ovat olleet täällä pöydän alla jo 2 päivää. Ja nyt Tiia rupesi vihdoin siivoamaan. Tällä ollaan ahkerina töissä. Tällä hieno kukkaruukun se hajoaa. Ja nyt me ollaan jo ihan loppusuoralla. Äsken tää oli vielä järkyttävän näköinen. Näin saa kyllä. Täällä oli näin paljon multaa. Oota hetki. Ja me kuunnellaan NRJ:ssä. Mä haluan tarkentaa tuon kukkaruukkuun. Kyllä se nyt vähän tekee. Siellä on poni. En mä halua. Koulutunneilla pärjätään paljon vähemmillä varustuksilla. Ota. Bling, bling. Ota myös noin. Mä jaksa tarkentaa. Ne on vähän kuolleet, ei niitä kannata kuvata. Mutta blingi. Nyt on ihan märkä. Sä oot ottanut hanskoja. Ne hanskot ja pypärän sisällä. Oho. Hei, mut sä et voi ottaa sitä huopaa nyt. Nyt se lopetti söpöttymisen heti. Elä. Suu! Otat sä videoa? Moi. Joo. Peruta vähän. Peru. Peru. Nyt sinulla ole omia suojia. En tykkää tästä zoomista. Saunan sisäpuolella. No jatka töitä kuitenkin, ettei se opi hirveästi tämmöisille. Väistääkö se vai missä sun ulkopohja? Mä en näe nukkusaneet. Enpä mä nyt Nolla kiinni. Hyvä, hyvä. Mielenkiintoinen pitkin osin kävely. No, onko iso liike? Ei kun... Hyvä. Hyvä. Pidä yllä pohkeilla se laukka, pidä yllä. Pitkällä sivulla päästä vähän menemään isompaa, kunhan saat sen sitten kiinni ennen tuo. Onko vähän janoa? Hää? Onko janoa?
Niin. Märät huulet sulla. Nyt se lähti. Erittäin kaunista. Nyt se nostaa jalustin hinnan. No mitä tapahtuu? Se kiersi toiselle. Tää. Ei kun Jansson. Nyt täällä No niin, nyt sun pitää kuvata. kuvaan jo. Kuvaatko? Kyllä. Okei. Niin. Niin kun linkit lähtee joka paikasta irti, kattokaa vaikka. Ei se nyt tarkentanut. Ja tostakin lähti jo kaikki ihan perseelle. Sitten meni vetoketjukin rikki, se lähti täältä irti. Juuri äsken meni. Ja se on jo 4. kerta, kun saa vie nuo kengät suutarille, ihan paskat. En tykkää niistä. Miksi ne ei mulla mennyt vielä kertaakaan rikki? Koska ne on ollut aikaa. Mulla ne on ollut yli vuoden jo. On ne kauemmin. Ne oli sulle jo 2010. Ne on ollut 2 vuotta. Ei ne niin kauan ole. Mutta ne on ne yhdet, missä menet Iinallakin, mikä on kuvattu 2010. Mitä? Ihan helvetin se. Sä kiroile, äiti kahtoo sitä. Ei kun se voi sensuroida sitä. Niin, siellä laittaa semmosen piip. Osaat sä tehdä semmosen? En mä tiedä. En oo kokeillut. Yritetään. Äänitetään, kato semmonen piip. Ja sit leikataan se siihen. Me tehdään varmaan, tehdäänkö me huomenna vai lauantaina varustepostaus? En mä tiedä. No kumpana kun keretään. Sitten kuten näette, tämä laatikko on vähän ahdas, niin pitää aina pakata. Näytää tosi hyvin, muuten ne ei mahu. Tai tuo laatikko ei mene muuten kiinni. Eikä mulla ole enempää. Sun kypäräs tavaraa näytti ihan säilytystila. tuolta Vemplöön pottakypärältä äsken, kun sä kumarruit silleen. Kiva tietää, noin se on jättöä, koska... Vemplöön pottakypärä. Suosittelen lämpimästi kaikille Vemplöön pottakypärää. Omistan sellaisen ja ratsastan sille ainakin 2 kertaa viikossa. Mitä? Et sä tiennyt? En. No Annilla. Annilla. Niin. Kyllä mitä? Joko mä saan nyt lopettaa tätä videon? Herra Jumala! Mä haluun kuvata tuota. Minne Se on ampparipesä, tiedätkö? Mihin se hävisi se pääskynen? Kato, siellä on amppari. Ui! Täällä on ihan hulluja lintuja. Veera kantaa kauraa ja se juoksee mua karkuun, koska se ei halua tähän videoon. Nyt kyllä vähän heiluu käsi. Mutta mä teen näin. Älkää itkekö. Oh. Nyt saitte nähdä jännittävän matkamme alas salliin. Ja nyt mä kuvaan Veeran persettä, haittaako se? Siellä on kauraa ja täällä on ruokahuone. Tiesittekö se tuossa on Veeran naama? Ja tossa lukee Hilman pellava. Heippa! Ei se kuulukaan, mutta olisi ollut sitten tuohon kuuluu noin terssikin äänen. Se kuuluu. Se ääni sitten se on. No niin, nyt se on sitten. Wow. Se on sun vlogi, sun pitää puhua. Mitä? Mitä? Jumala, ei voi olla näin vaikea. Siellä on ongelma, siellä on talvi pois. Ei, toi on hyvä. Mut se vaikuttaa siitä. Ei! Hyviä. Hyvät juhannukset kaikille!